Mikä isi on vanhempainilta? Ihan näitä vanhempainiltoja ja niiden porinaryhmiä. Ihan toisia vanhempia. Ihan kunnollisia, kyvykkäitä, järkeviä vanhempia. Oletko sinä isi aikuinen? Itehän sä lopulta teit sen vanhemmuuden ja siihen liittyvät valinnat, eikö? Että jos me halutaan lähteä Lappiin viikoksi vaeltamaan, niin sit me vaan mennään ja lapset tulee mukana. Mutta mepäs herättiinkin jo 5:00. Aurinkotervehdykset, vihersmoothiet, kyllä sä tiedät. Mulla on nääkä. Hammaspastillit. Miten näiden kustannukset jaetaan tasapuolisesti, kun meidän lapsi oli syksyllä pitkään poissa, niin pitääkö meidän maksaa näitä yhtä lailla? Isi, tuleeko poliisit kohta hakemaan sinua? Voinko minä olla örkki? Paskan tärkeitä porukkaa sillä tarhassa. Mä mietin, että mihin on maailmasta hävinnyt kaikki aidot ihmiset. Sellaiset, jotka ei koko ajan teeskentele jotain roolia tikku perseessä. Tiedätkö? Isi! Isi! Kuule! Mä näin tossa matkalla ihan ilmiselviä huumeiden käyttäjiä. Mä voisin pitää teitä vähän silmällä, jos sattuisi tulemaan jotain. Isi! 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 Kuka sinä olet?